Noniin, Rille täällä, hei. Tää on tätä short-sarjaa kohti Pirkan pyöräilyä. Ja ollaan perjantaihan nyt oli. Joo, perjantaissa sunnuntaina Pirkan pyöräily. Nyt on mun tämmönen itelle perinteeksi tullut kävely. Tätä kun pyöräilyitä on nyt pari päivää ja pyöräilen vasta sunnuntaina sitten Pirkassa, niin mä vähän herättelen roppaa kävelyä. Yleensä tää on ollut Suolijärven ympäri, mutta nyt ei ole tämmönen laituriremppa siinä rannalta, niin ei ainakaan siihen rantaan päästä, niin en mä lähtenyt ollenkaan kiertää sitä, vaan kiertelen täällä lähikatujani sitten. Mutta tää on tämmönen, katsotaan huomenna lauantaina vielä joku shortsi, mitä keksin, eikä sitten siihen Pirkan pyöräilyyn tarkemmin liittyvää, mitä on matkassa mukana tai jotain vastaavaa. Mutta ei muuta.